Morjes, morjes. Nyt mä teen tämmösen vähän erilaisen videon tällä kertaa, niin mä näytän teille kuinka mä vaihdan suihkuhanaan ton vaihtimen. Niin mennään kattoo. No niin, elikkäs tässä meillä on Oraksen suihkuhana, joka kusee molemmista päistä samaan aikaan. Että kun suihkua pidetään päällä, niin vettä tulee tuolta juoksuputkestakin. Niin lähdetään tähän vähän kattoon, että miten toi homma toimii. Niin, mehän tarvitaan tähän työkaluiksi. No, itellä on 10 kuusiokolo ja papukajapihdit. Ja varmuuden vuoksi toi talttapää, että jos noita tiivisten roppeita tarvii tosta sörkkiä, niin saadaan ne pois. Lähdetään ihan sillä liikenteeseen, että irrotetaan toi vaihdi. Ja toi suihkun letku. Ja toi vaihdihan lähtee ihan, että nostetaan vähän tota nuppia tosta alta. Löystytään toi pois, niin saadaan se sieltä irti. Ja sehän on vähän jäykässä, jos se tiiviste saattaa olla siellä yhtään ehjä, niin se ei lähde sieltä mutta oikeastaan voimalla. Mutta monesti se tiiviste on kyllä aivan niin hapertunut, että se sieltä aika helposti lähtee ja sit se jää tonne suihkuhana juoksuputken sisään. Ja tässä on hyvä oma vinkki, että ottaa ton 10 kuusuokolon ja lähtee sitä tuolta alhaalta ruuvaan auki, se menee sinne. Mä oon myös nähnyt, että jotkut hömpät tosta yläpuolelta koittaa niitä tiivisteen palasia ronkslia ja se on ihan ikuisuusprojekti ja siitä ei tule yhtään mitään. Otetaan toi kuusiokololla auki tuolta toi. Mikä nyt on virallinen nimi? Tommonen mötikkä. Ja se tiiviste on nyt tossa päällä ja se on monesti aivan silppuna, niin se on nyt tosta helppo ottaa pois ja rapsutella vaikka ruuvarilla toi sisuskohta, jos sinne on vaikka jäänyt jotain. Mutta sitten on toinen vaihtoehto, että jätetään toi mötikkä ja otetaan ruuvarilla ronksia tuolta yläkautta ja se on, voin sanoa, se on perseestä, ei kannata. Tällä pääset paljon helpommalla. Sitten sitä voi vähän putsata, jos se on kovin törkyne. Jotain korroosio tossakin oli vähän, mutta se ei menoa haittaa, se ei estä toimintaa millään tasolla. Sitten pistetään palikka takas paikoilleen. Ja tätä ei sitten kovin voimalla tarvi, että ihan hento kiristys vaan, se ei sieltä vuoda kuitenkaan, se pitää ihan hyvin. Sitten otetaan toi uusi vaihdin. Ton näköinen ja tossa on tiiviste ehjänä, niin tolta sen pitäisi näyttää. Se vaan pistää tohon päälle ja painetaan kylmän viileästi tonne. Se menee aika helpolla. Sitten kiristys. Ja tähän sama homma, että mä tykkään itse käyttää näitä papukajapihtejä ja Kari olisi sama asianajais. Ja hentokiristys, sitä ei tarvi voimalla kiristää, että riittää melkein sormikireys eikä se sieltä vuoda. Sitten suihkuletku vaan takas paikoilleen. Ja sekin kans käsikireyteen, ei tarvi mitään voimaa. Nyt otetaan pieni testi. Hana päälle. Nostetaan nuppi. Ja problem solved. Enää ei tuu vettä juoksuputkesta, vaan vesi tulee ainoastaan tosta suihkupäästä. Homma oli vähän niinku sillä sipuli, niin ei mitään. Kiitos kun katoit, pistähän kanava tilaukseen ja kerro jos tekee mieli nähdä jotain muita huoltohommia mitä aletaan tekee.